vähän sellainen rauhallisempi värien käytön kanssa, joten nämä on paljon tällaisia niin kuin neutraalimpia nämä värit, mitä mä oon löytänyt. Tässä on kortti, joka hänelle tulee. Heillä on tämmöinen Alexa-järjestelmä, josta aina pyytää erilaista musiikkia, kun me ollaan siellä Alexa, play German music. Siis aavistustakaan, että onko nyt kyseessä tyttö vai poika. Ja Kirstin ei mulle sitä selvitä, mikä on ihan superärsyttävää, kun haluaisin tietää etukäteen. Mutta mä oon koonnut tänne kaikenlaista ja mä vien tämän paketin mun ystävälle Nikille, me joka on meidän yhteinen ystävä, sillä vauva syntyy maaliskuussa, mä en oo enää silloin täällä. Niin Nikki toimittaa tän sitten perille.
tai hoitoalusta. Täällä on tämmönen tasku, mihin voi laittaa vaippoja ja jotain muuta tarvittavaa. Täällä on tämmönen, että voi pestä sitten erikseen tän osan. Ihan supernäppärä. Ihania mun mielestä nää, kun
päätä siihen hommaan. Sitten on kukkapäät. Katsokaa miten pieniä nämä kestää.
hyväksyttäviä. Ja ei tarvitse aina olla niin kuin bränikkää kaupasta pussista vedettyä, pakasta vedettyä, koska nämäkin esimerkiksi tosi moni näistä kampeista on kirpputorilta ja ihan niin kuin ykkösluokkaista tavaraa.